No niin, toukokuu vaihtuu kesäkuuksi, kesäkuukausi. Ja mites nää kesäsäät? Siellä kulkaa sataa lunta. Juhannus lähenee. Oikein. Näyttää lupsakalta. Siis voi että, niitä joilla on viikonloppuna nyt juhlia, niin sää ei kyllä ole mikään paras mahdollinen tällä hetkellä. Valtavia hiutaleita. Ei edes näy tässä kamerassa. Sain tyttäreltäni lahjaksi äitien päivänä tämmöisen thaimaalaisen pepsin. Niin tää on ollut tuolla nyt jemmassa mulla tuolla jääkaapissa ja nyt mä ajattelin tämän korkata, koska kaikki muut pepsit on siis loppu. Niin testataan, maistuuko pepsi thaimaassa samalta. Tai siis tää ei ole kyllä Pepsi Maxia, tää on ihan tavallista pepsiä, mutta anyway. Aika makeeta, mutta kyllä tää menee. Kiitos vaan tyttärelleni. Toisille tuo ulkomailta alkoholijuomia, niin mä saan pepsiä. Huittavaa. Täällä mennään maanantaita. On startattu taas uusi viikko. Mulla on työviikko, ei mulla työviikko sentään vielä ole, vaan työpäivä on nyt siis takana päin. Toimistopäivän tein tänään ja viikonloppu meni ihan rauhallisissa merkeissä, siis kotona. Mun oli tarkoitus lähteä ystävän kanssa tuonne, täällä Seinäjoella oli tämmöiset kansainväliset suurmarkkinat, vai mitkä ne oli. Niin oli tarkoitus lähteä sinne viikonloppuna, mutta mun ystävä tuli kipeäksi, niin en mäkään sitä viittinyt yksin lähteä, niin säästypä nekin rahat. Onneksi tuo sää on vähän muuttunut, ei nyt sentään saa enää tuota räntää tällä hetkellä. Tällä hetkellä on 16 astetta lämmintä ja tämmöistä se on niin kuin tällä viikolla luvannut, että ihan kiva. Saisi kyllä pikkasen niin kuin vielä lämmetä, että semmoinen 20-25, niin se olisi ihan jees. Yhtään ei kyllä tarvi enempää, mä en ole mikään kauhean kuuman ystävä, mutta kyllä mä lämpimästä tykkään. Mä en ole nyt varma, että mitä mä ajattelisin. Siis juniorihan on jäänyt nyt kesälomalle. Ja tänään työkaverille sanoinkin tuossa, että mä en ole varma, että olisinko mä kuitenkin sitä mieltä, että koulut voisi jo alkaa. Siis tänään on ensimmäinen varsinainen kesälomapäivä heillä. Iloitsin viime viikolla siitä, että ihanaa, nuo aamuherätykset ja taistelut niistä niin loppuu kesän ajaksi. Juniori saa jää tänne nukkumaan, kun minä lähden töihin. Mun ei tarvitse herätellä sitä eikä taistella aamuisin hänen kanssa, että nyt pitää nousta ylös. Mutta toisaalta, jos mä nyt mietin tätä mennyttä viikonloppua, niin esimerkiksi lauantaina herra tuli kotiin suunnilleen, siis lauantai- ja sunnuntain välisenä yönä, niin ehkä 2 aikaa. Ja sitten viime yönä niin 3 aikaa. Tässä on kuitenkin meikäläisen lomaa vielä aikaa, että joo, että mä en ole nyt varma, että kumpi on sitten parempi, että niin kun taistellaan aamuisin sitä ylösnousemisesta, vaan siitä, että mä en nuku sitten öisin sen takia, että herra huitelee tuolla missä sattuu. Ehkä tää tästä nyt tasaantuu. Ehkä hän nyt on tässä kesäloman hurmoksessa nämä ensimmäiset päivät ja ehkä tää tilanne tästä sitten rauhoittuu. Siis mä oon ajatellut tässä pitkin kevättä, että mun pitäisi uusia mun passi, koska mä muistelin, että se menee tänä kesänä vanhaksi. Ja mulla oli semmoinen mielikuva, että se menee tuossa joskus kesäkuun lopussa, kesä-heinäkuun taitteessa ehkä vanhaksi. Ja tuossa rapia viikko sitten sunnuntaina tuli jotenkin puheeksi vanhimman pojan kanssa niin kuin kesäloma. Ja sitten muisteltiin meidän yhtä Viron reissua. Ja siitä tuli sitten mulla mieleen, että niin, että mulla menee tänä kesänä tuo passi vanhaksi. Että missäs mun passi on ja mitenkä se menikään vanhaksi. Ja rupesin katsomaan sitä. Niin kuulkaa, ihan 1.6. oli menossa vanhaksi. Kauhia paniikki, että no niin, nyt on pakko uusia passi niin kuin nopeasti. Kello oli sunnuntaina ehkä joku tyyli 4,
Ja mietin siinä, että okei, että menenkö mä maanantaina niin kuin valokuvaukseen, että mä saan passikuvan. Sitten mä rupesin miettimään, että eikös tuossa lähiostoskeskuksessa, niin eikös siinäkin ole jotakin valokuvausliikettä. Ja menin katsomaan, joo, kyllä, on. Menin sitten kauheassa kiireessä ottamaan sinne, että nyt passikuvat äkkiä meikäläiset, että saa passin uusittua. Vielä on pari päivää aikaa uusia. Mukava nuori mies otti minusta sitten passikuvat ja tuota niin, näytti sitten, kun oli kuvat otettu, niin näytti mulle sitten, että tämmöiset tuli. Ja totesi siinä vaan hänelle, että joo, kiva. Mä näytän ihan rikolliselta niissä kuissa, mutta hän kyllä sanoo siinä, että no harvemmin näitä kyllä kehutaan näitä passikuvia, niin ymmärrän. Ei puuttunut muuta kuin se lappu tästä estä, että joo, rikollinen. Mutta joo, uusi passi on tulossa. En tiedä, tuleeko sille käyttöä missä kohtaa, toivottavasti mahdollisimman pian. Siis johonkin muuhunkin käyttöön kuin se, että todistaa henkilöllisyyttä tulla asioidessa, niin mä oon kattonut, kuulkaa, nyt vasta kuulkaa sitä pakosarjaa. Siis tarkoitan sitä, niin kuin sitä TV-sarjaa, en niin kuin auton pakosarjaa. Niin sitä on kuulkaa kattonut. Se on ihan, varmaan mulla on pari jaksoa siitä vielä katsomatta. Siis sehän on vanha ja mä muistan, kun se on tullut jostakin TV-stä tai mistä se on tullut. Sitä kauheasti kehuttiin, mutta nyt ehkä 10 vuotta myöhemmin, kun se on ilmestynyt. Ei, onko siitä kauemmankin? Koska se on ilmestynyt? No anyway, niin nyt minä olen sen katsonut, että toimii kyllä ihan, vaikka on aika kulunut, niin on se ihan jees ollut vielä katsoa. Että. Sitten mä oon katsonut tätä, kun mä tykkään katsoa semmoista niin kuin hömpää, niin, tai hömpää, ei mä sano, että se on hömpää. Siis se on ihan hyvä sarja, mä oon tykännyt katsoa, mä oon siis katsonut tuota Kardashiania, sitä sisarusparvea siellä ja niiden juttuja, niin se on ollut kyllä kans hyvä. Ja siis en tiedä, mulla on varmaan joku vaihevuodet iskemässä tai jotain, koska siis voin kertoa, että nyt kun mä katsoin viikonloppuna tämän kakkoskauden viimeisen jakson, niin kun siinä oli tämä nähät, siis sen yhden, mikä sen yhden nimi nyt olikaan, niitä on niin monta sisarusta, mä niiden nimiä muista, niin kuitenkin tämän yhden häät. Siis kuulkaa, kyynelkanavat auki. Siis ihan hirveä, siis en muista milloin olisin pillittänyt niin kuin tuolla lailla. Siis ihana katsoa tuommoista niin kuin rakkauden määrää ja sitä onnea. Voi ei, mä en, siis ei. Ja oli kyllä niin ihana, että voi että. Joo, ihan kateeksi käy suorastaan, että on se mukava, kun toista onnellisia. Ei siis, mä tykkään oikeasti sitä sarjasta. Se on siis kiva, siinä on. He ovat siis kaikki hyvin kauniita ihmisiä ja on kiva katsoa muotia ja kivoja hiustyylejä ja meikkiä. Ja sitä paitsi heillä on siis oikeasti niin kuin hieno bisnes. Ne on rakentanut hienon hyvän bisneksen kaikilta osin. Ja siis se on ihan mielenkiintoinen sarja kyllä katsoa. Nyt mä oon katsonut, niin kuin, siitä on ilmestynyt 3. kausi ja siitä on nyt niin kuin 2 jaksoa tullut ulos. Mä en tykkää tommosesti just, että pitää odottaa, niin kuin, että tietyn aikaa, että tulee taas se 6 jakso. Ne voi tulla pämähtää sinne kaikki kerralla, että saa katsoa niin kuin putkeen. Härsyttävää tommoinen, että odotella, että tulee seuraava jakso joku viikko. Niin kuin, vois tulla mun mielestä ihan hyvin heti. Tämmönen kärsimätön ihminen minäkin tässä asiassa. Huomaa, että ei taas parin päivän tullut kuvattua kauhia puheenripuli päällänsä. Tää oli ehkä tämmönen höpöttelyvideo vaan sitten tänään, mutta ehkä sitten seuraavalla kerralla jotain muuta, tai sitten ei. Mä näytän teille, kun mä ostin tämmösen Naikin laukun. Tää on siis ihan tämmönen simppeli pussukka vaan. Mutta siis mä ajattelen, että tää on kätevä niin kun, tiedättekö, että mä saan tuon kameran niin kun mukaan. Tänne mahtuu, tää on aika iso kuitenkin, koska mullahan on siis käsilaukku tämmönen minimaalinen. Siis tänne ei todellakaan mahdu tuo kamera. Tuo toinen kyllä mahtuu, mutta mä ajattelin, että jos lähtee vaikka jonnekin, sanotaan nyt vaikka jonnekin vaellusreitille tai jotain, niin mä saisin tuon kameran mukaan, koska se olisi mun mielestä kiva saada ja sais sitten kuvailtua kesällä, niin ostin tämmösen sitten. Tää menee hyvin myös urheiluvaatteiden kanssa, tuo käsilaukku ei ehkä sovi niin hyvin. Joo, tää oli aika hauskaa. Tää ottaa testi.
sain muuten eilen myytyä pitkästä aikaa. Sain eilen myytyä yhdet kengät, mitkä mulla on ollut pitkän aikaa tosiaan kaapissa. Siis tämmöset Clarksin aivan siis ihanat kengät, tämmöset avokkaat, jotka joskus jo monta vuotta sitten niin ostin ja ne maksoi 139 euroa ja mä pidin niitä tasan yhden illan. Ne niin kuin painoi mua vähäsen ne kengät ja ne ei sitten niin kuin tavallaan, että mä en pystynyt niitä pitämään niin kuin kauempaa jalassa. Ne oli mulla sen yhden illan ja sen jälkeen ne jäi pitämättä. Olisin tykännyt ihan sika paljon niistä, mutta enää ne ei vaan niin kuin passaa ja sitä paitsi mulla on painokin noussut sen verran, että ei todellakaan enää mene jalakaan. Niin 20 kulkaa myin. Aivan niin kuin kirpasi, mutta toisaalta parempi, että ne lähti kiertoon kuin se, että ne on mulla tuolla kaapissa tyhjän panttina. Mulla on myös yhdet pianon kengät, joita siis mä oon rakastanut kans, mutta mitkä ei myöskään enää passaa mulle. Painoa on tullut ja vaivaselluuta on tullut, kuulkaa, niin ei passaa enää semmoset kengät. Siis mähän en siis niin kuin varmaan no 20 vuoteen yli 20 vuoteen, niin siis mä en käyttänyt mitään muuta kuin korkkareita. Pelkästään korkkareita. Jos mulla oli lenkkarit jalassa, niin mä olin lenkillä. Aina oli muuten korkkarit jalassa. Niin vaivaselluu saa siitä kiitokseksi sitten, että kannattaa kyllä harrastaa tuommoista. Nyt mennään kuulkaa sitten matalilla kengillä. Onneksi tämä kenkämuotikin on niinku muuttunut, että nykyäänhän on siis lenkkarit muotia myös ihan juhlissa, mutta ei todellakaan ole ollut aikaisemmin. Että jos katsoo niinku vaikka 10 vuotta sitten otettuja kuvia, vaikka meidän työpaikan pippalokuvia, niin kyllä siellä on kaikilla kuulkaa korkkaritilassa. Ei sinne kukaan lenkkarissa ole tullut. Toisin oli tänä vuonna, että kellään kuin mitään korkkareita siellä on. Ihan hyvä, että ne lähti kiertoon. Siis mähän tuossa syksyllä, viime syksynä, siis tyhjäsin mun vaatehuoneen, kävin kaikki läpi, siivosin ja kaikki ylimääräiset laitoin kiertoon. Mutta en tiedä, nyt vähän rupeaa tuntua, että pitäisikö tehdä taas. On tainnut ainakin yhdet kengät vähemmän. Mä en kyllä nyt tiedä, mitä kaikkea mä oon taas tälle videolle selvittänyt, mutta eiköhän sitä nyt, olisiko tässä nyt ihan riittävästi taas tullut avauduttua kaikista omista asioistansa, että näin, palaillaan.